Teemme valintoja joka päivä, suuria ja pieniä. Valintoja, joilla on merkitystä tässä ja nyt, sekä valintoja, jotka muovaavat tulevaisuuttamme. Jotkut valinnat vaativat vain omaa panostasi, toiset maksavat hieman enemmän. Kun aloitimme matkamme Norjassa vuonna 2014, meillä oli yksi ajatus. Luoda pankki, joka tukee asiakkaidemme tekemiä valintoja. Pankki, joka on helposti saavutettavissa, turvallinen ja täysin digitaalinen. Pankki, joka tarjoaa taloudellista joustavuutta silloin, kun sitä tarvitset. Vuonna 2017 avasimme ovemme suomalaisille asiakkaille. Seuraavana vuonna pystyimme tarjoamaan tuotteitamme myös Ruotsissa. Vuosien varrella olemme kasvaneet yhdessä asiakkaidemme kanssa luontevaksi rahoituskumppaniksi ja täydentämään perinteistä pankkia. Olemme ylpeitä siitä, että saamme olla osa useiden tuhansien asiakkaiden valintoja Norjassa, Ruotsissa ja Suomessa joka päivä. Asiakkaiden, jotka käyttävät tuotteitamme ja palveluitamme toteuttaakseen suunnitelmansa tai jotka tarvitsevat hieman apua, kun jotain odottamatonta tapahtuu. Vuonna 2026 saimme ruotsalaisen pankkilisenssin ja siirryimme Tukholman pörssiin. Se oli meille tärkeä virstanpylväs. Se vahvisti pankin kilpailukykyä ja antoi meille entistä paremmat edellytykset kehittää tuotteitamme ja palveluitamme edelleen. Teemme joka päivä töitä kehittääksemme asiakaskokemusta sekä parantaaksemme tuotteitamme. Meille on tärkeää kuunnella, oppia ja mukautua. Sillä tarpeet muuttuvat ja joustavuus on tärkeämpää kuin koskaan. Siksi sanommekin, Morrow Bank, mitä tahansa huominen tuo tullessaan.